Tervepä terve. Mä ajattelin, mulla on tässä loma alkanut, niin mäpäs teen teille oikein nyt pyöräilyvideon. Oho, maastopyöräilyä on tiedossa, niin katsotaan mitä tästä tulee. Mulla on tosiaan Teslan kattotelineessä kiinni tommoset 2 pyörätelinettä. Toinen on joku tämmönen vähän tuoreempi Thulen joku tämmönen yksivartinen systeemi, mikä on nyt tossa näköjään tuossa mun oranssissa pyörässä. Ja sitten tuossa vaimon pyörässä näyttää olevan tämä vähän vanhempi versio, missä on niinku tommonen kaksipuolinen tommonen haarukka, millä se on tuosta rungosta sitten kiinni. Molemmat on ihan toimivia, en mä nyt tiedä, tämäkin on puolikätevä, mutta ehkä se toinen on vähän kätevämpi, se on jotenkin nätimpi siitä se pyöräyttää se haarukka tuohon kiinni, mutta hyvin ne pyörät tuolla joka tapauksessa kyydissä tuntuu tulevan, että ei olekaan vielä kertaakaan tipahtanut. Vähän tietysti se nostaminen on tuollaista kankeeta, mutta onnistuu, kun tarkasti ottaa kiinni, että se ei vaadi kuin sen yhden kerran, kun sitä ei ota tarkasti ja se humahtaa tuohon lasikatolle, niin sitten voi olla, että tulee jotenkin pieniä onkelmia sen jälkeen. Kyllä ne siellä jonkun verran pääsee niin kuin sivuttain heilumaan, mutta silti ne on aika tukevasti kuitenkin. Ei ole hirveästi tarvinnut jännittää, että pysyykö ne siellä. Ei muuta kuin liikkeet. Katsotaan kuinka pysyy. Kamerat menossa mukana. Siinä on aika väkevä alamäki. Joo, täällä on tällaista ihan mukavaa kangasmaastoa nyt tarjolla mulle ja mä oon tässä tänään jo ajellut jonkun aikaa. Otin tähän videoon B-rollia, tossa mulla oli siinä kuvaajakin menossa mukana. Nyt sitten ajelen täällä itsekseni. Aamupäivällä kävin tuossa jo tyttären kanssa ajelemassa ja eilen myös kävin vähän ajelemassa. Käytiin kahvipaketin hakureissulla vaimon kanssa maastopyörillä. Että tässä on nyt ollut ihan hyvin ajoa kyllä eilen ja tänään. Että tämmönen kunnollinen loman aloitus, eli kunnon kohotus teemalla. Täällä menee näitä reittiä niin monehen suuntaan sikin sokin, että ei siinä oikein niin väliä, että mihinkä päin menee. Aina löytyy joku semmonen aivan soppeli reitti. Kokeillaan tuonne. Jaha, ja semmonen nousu tuli sieltä sitten. Nyt. No, katsotaan mihin asti päästään. On mitään toivoa nousta. Hyvä, kun tällaisen kävellen pääsee ylä. Oho. Oi. Jep. No joo. Katsotaan. Varmaan talvella ihan veikeä tulla suksilla alas. Tuommoinen tosiaan. Ei varmaan näytä kamerassa miltään, mutta on jyrkkä. Joo, tossa meinasi tulla vähän jo vettäkin, tai tulikin jo pikkusen piskoja, että oli vähän synkkä keli, mutta nyt näytti sitä, että tässä on tämmönen pieni väli, että ei taas tuu. Ennen kuin sitten vissiin tulo reippaa, mitä se 6 aikaa. Tuossa oli välillä niin kova tuuli, joku meni se sadepilvi siinä, että olisi ollut hyviä paikkoja ottaa vähän dronepätkää, mutta ei vaan onnistunut, kun oli niin kova tuuli. Katsotaan miten nyt tuollekin on muuten aika hyvän näköinen mäki. Mennään tosta tuonne polulle. Täällä on aika kivoja tämmöisiä polkuja. Ei toi pururata nyt oo sillä niin hauska ajaa, mutta tämmöiset on kivoja. Tää on varmaan tälle mun pyörälle niin kuin semmoista optimaalista maastoa, tämmönen sopiva polku. Mikäs täällä tulee? Se on vaan tuolla pieni nyppylä. Vaihdetaan taas tänne. Oho.
Ja tämä maastopyöräily on vaan aika mukavaa hommaa. Meikäläisen makuun kyllä toimii hyvin näistä pyöräilyjutuista. Pitää vähän hidastaa, että saa puhuttua. Joo, jotenkin tässä saa niinku sillä koko kroppa kivasti liikettä ja meikäläisen kroppa tykkää kyllä siitä. Aina semmonen mukava olo sitten tämän jälkeen, että on saatu vähän niinku joka lihaksella tehdä jotakin. Joo, mihinkäs nyt tultiin? Olisikohan tää niinku hyvä vaihtoehto, kokeillaan sitä. Oli aika pehmosta tää mäki. Otetaan vähän vauhtia sitten. Jep. No joo, kiivetään seuraavan nyppylän päälle. No niin. Tultiinkin tänne huipulle. Käydäänkö tuolla? No niin, harvasin, että polin pökkää, mutta päästiin silti. Eikä poliinkaan hajonnut. Täältä on nyt tätä näkyvyyttä teoriassa aika pitkällekin. Tahtaa vaan olla tuota mettää joka suunnassa, niin edes ei täältä mitään näe. Ja sitten alas. Mä tykkään kyllä, että tämä perusmaastopyöräily on aivan mukavaa, että mä en nyt sillä lailla sitä sähköä tähän välttämättä kaipaa. Mistäs tästä niin kun meni se parahin reitti? Ehkä me mennään täältä. Mennään tuosta. Joo, että kyllä tietysti aina välillä kun tulee ne isommat ylämäet, niin voisi olla sellainen niin kuin jouhevampaa se meneminen, jos olisi sitä sähköä siinä kaverina, mutta en mä tiedä. Ainakin alhapäin mennä yhtä hyvin tälläkin lailla. Ja on mukavaa. Niin kauan kuin ei osu mihinkään. Vähän piti jarrutella. Sitten tuosta. Joskus, jos oikein innostuu sitä pyöräilyhommaa tekemään, niin voisi tietysti tämän pyörän uusia, kun tää on runkokooltaan mulle kyllä niinku yhtä pykälää liian pieni, mutta kyllä se tuon stemmin kanssa nyt niinku on mennyt ihan ok. Varmaan kun ei paremmasta tiedä tavallaan. Mutta katsotaan nyt, innostuuko sitä joskus päivittämään. Käytettynähän mä tämänkin ostin, että kun ei oikein ollut sillä lailla varma, että tuleeko tästä kuinka paljon innostuttua, mutta kyllä tämä tällaisesta niinku aerobisesta liikunnasta ehkä on niitä omia lemppareita kuitenkin. Juoksemisesta ei oikein tuo vasen polvi tykkää, niin tätä se ei suuremmin moiti. Jaha, ja sitten otetaan taas vähän lämpöä.
Joo, tässä on vähän hankalampi höpötellä samalla. Ainakaan meikäläisen kunnolla. Ai, kottareisi. Oh. No vai. Kyllähän se, jos olisi kotipihasta tällaiset maastot, niin tulisi varmaan käytyä useammin. Varmaan aivan jäätävä huohotus kuuluu tuosta mikrofonista. Muutenkin kuuluu. Nyt kun oikeesti huohottaa. Hörpätäis tuosta vähän vettä välillä. Joo, ei oo tosiaan ihan kotimaastoja nämä, että kesäloma kun alkoi, niin vähän lähdettiin mökkeilemään tässä, niin täältä näitä löytyy. Täällä on myöskin tosi hyviä maastoja FPV-droneiluun. Olen sitäkin täällä joskus touhannut, mutta se on jotenkin jäänyt viime aikoina vähemmälle kyllä mulle, että enimmäkseen varmaan niin kuin ajan puutetta, kun on kaikenmoisia projekteja tuossa nyt tahtoo muutenkin olla, niin dronet on jäänyt vähän vähemmälle. Varmaan se innostus taas tulee jossakin kohtaa sitten niihin enemmän ja ehkä se, että jos sais sen silliluvat hommattua, eli se Suomen ilmailuliiton, niin sillä saisi sitä harrastuslentoa lentää sitten niin kuin ilman spotteriakin, niin se olisi paljon helpompi aina järkätä se, kun ei tarvitse sitten ketään muuta vaivata aiheella. Mutta joo, en tiedä. Vähän mietin, että pitäisikö se tälle kesään jo yrittää hankkia, mutta nyt on kyllä sitten taas ollut kaikenmoista noiden autojen kanssa värkköitä ja muuta niin paljon, että en mä oikein tiedä, että menisikö se vaan hukkaan nyt tässä kohtaa, niin ehkä mä nyt odotan vielä sitten sitä suurempaa innostusta ja vapaa-aikaa. Niin, katsotaan. Täällä on näitä jotenkin suunnistusjuttu telineitä vissiin nuo. Ainakin vaimo meinasi näin, kun se on jonkin verran sitä suunnistustouhua harrastanut. Itsekin muutaman kerran iltarasteilla käynyt, mutta vähemmän. Mikäs puu täällä on? Se on tällainen pieni este. Tuo kun olisi liukas ja ajastuilla oli 15 tuohon, niin hyvin äkkiä saattaa löytää leuan tuolta maasta. Vähän alkaa nälkäkin tässä jo olemaan. Pikkuhiljaa pitää varmaan tästä sen sateen alta ajella nyt sitten syömään. Toinen nuorisojäsen on meillä nukkunut Teslassa tässä viime yön ja nukkuu myöskin seuraava. Ja siitä melkein tulee aina riita, että kuka saa nukkua Teslassa, kun pitää toi koira ei pääse tonne mökkiin sisälle, niin se on päivät tuossa pihalla ja yöt sitten pääsee Teslaan nukkumaan sitten jonkun kanssa, niin se on aika suosittu nukkumapaikka meidän nuorison keskuudessa. Vähän niin kuin olisi teltassa, mutta on hyvä ilmanvaihto ja lämmitys, niin mikä siellä on ollessa kämppimoodilla. Yllättävän paljon oli tuossa viime yönä vienyt kuitenkin. Se oli reilu 30%, kohan se oli haukannut akusta, mutta toki se nyt oli aika pitkä pätkä. 12 tuntia se taisi siinä olla päällä, niin kyllä se jonkun verran vaan haukkaa. Tää on semmoista maastoa kanssa, että täällä voisi kaikenmoisia otuksia tulla vastaan, mutta ei ole kyllä tullut mitään muuta kuin joku hiiri tai päästäinen meni tuossa polun yli johonkin vaiheessa. Niin jo eilen nähtiin 2 kurkea aika läheltä, kun pyöräiltiin ja sitä pellolta lähti lentoon. Ne on kans tietysti komien näköisiä läheltä, kun ne on niin isoja. Joo, tää on vähän mä oon sitä koettanut pohtia, että minkälainen se mun optimaalinen maastopyörä niin kuin olisi, että tämähän on tämä Scottin Sparkki, mikä tämä on, ja ihan hyvä semmonen yleisvehje mutta sitten jos niin kovin paljon täällä mennään tuon puun yli tuosta vähän tällä nostamalla. Noin. Pitäisikö mennä huvikseen tuosta? Tuo on kyllä aika hurjan näköinen. Mutta kontentin vuoksi, jos sattuisi vaikka kaatumaan.
No ei kaaduttu, sori. Nössöili vähän jarrun kanssa. Ehkä se on mukavampi ehjänä tulla lenkiltä kotiin, niin sitten kiva toisenkin kerran mennä. Mutta joo, jos oikein paljon ajaisi tämmöistä haastavampaa maastoa ja alamäkeä, niin saisi olla enemmänkin joustoa pyörässä kuin mitä tässä on. Mutta toisaalta sitten aika paljon kuitenkin tulee ajettua semmoista hiekkatietäkin siirtymäpätkää, niin tämä toimii niihin aika hyvin. Tässä on nätisti tuolla napilla kokonaan tai puolittain lukkoon noin joustot, niin on ihan hyvä mennä vaikka asfaltillakin sitten välillä, kun saa ne lukittua. Ja tuosta ylös. Mutta joo, tämmöstä. Tämä on tämä pyöräilytouhu ja mä luulen, että me siirrytään tästä jälkitöihin, eli pyörän putsaukseen seuraavaksi. No niin, ajelun jälkeen monesti joutuu pyörään sitten vähän pesemään. Tällä kertaa toki oli niin kuivat kelit, että tässä ei nyt kauheasti sotkua oo, mutta koska mulla on semmonen uusi vempele tähän, niin mä ajattelin, että kokeillapas nyt sitä pesua joka tapauksessa. Ja nyt ollaan itse asiassa siirrytty jo tänne kotilokaatioonkin sieltä, missä oltiin ajelemassa, koska tuo vempain ei ihan ehtinyt tulla. Siksi kun olin siellä reissussa, niin koitetaan kuitenkin, mitä sillä saadaan aikaiseksi. Mä ajattelin, että mä otan tuon kyllä testiin, kun mä oon vähän ajatellutkin, että olisi kiva joku semmonen helppo konsti, millä saisi näitä pyöriä pestyä, koska siinä on aika kova vaiva aina niin kuin vetää mun tuolta tallista nuo kaikki letkut ja muut tuohon pihalle sitten vain tätä niin kuin pyörien huuhtelua varten, niin voisi olla ihan näppärä tommonen niin kuin standalone systeemi. Niin katsotaan. Joo, mä virittelin vähän valmiiksi jo näitä tarvikkeita tähän. Mä otin tuolta tätä Bilthamberin autofoamia. Siinä on myös Bemarin Cosmos väriä vähän päällä, mutta se ei meitä haittaa. Niin kokeillaan tuota, koska mulla on tämmönen esipesuvahto, sumutin juttu tässä joku, niin katsotaan pelaako se. Ja otin varoksi harjankin sitten, että saa siinä pikkusen mekaanistakin työstöä tuohon pintaan. Mutta siis pääasiallinen juttu on tämä tämmönen paineruisku tässä. Tämmönen akkukäyttöinen, mikä olisi sitten aika näppärä varmaan niin kuin ottaa mukaan vaikka reissuunkin tai sitten ihan vaan tosiaan nypätä tuohon pihalle, koska sitten ei tarvitse erillisiä letkuja vetää, kun täällä kyllä on ihan oma letkunsa ja se tulee nyt tuosta ämpäristä, missä on mulla vettä, niin tää voisi olla sillä lailla kätevää, että voi niin kuin hyvin monessa paikkaa hyödyntää. Jos olisi joku puro, missä olisi puhdasta vettä tai näin, niin joku järvi, niin siinäkin voisi periaatteessa tätä käyttää sitten, että ottaisi veden suoraan siitä. Täällä on pieni suodatinsysteemi täällä. Se nyt on tällainen niin kuin verkkotyyppinen tuossa, mutta että enimmät hiiret ja rotat siitä sitten suodattaa pois. Olepas nyt siellä. Se on tietysti oleellista, että toi pysyisi tuolla pohjassa, ettei tule ilmaa mukaan. Tää laite oli tämmöisessä salkussa. Tää on tosiaan tämmönen Popdeer-merkkinen. Popdeer, en tiedä miten lausutaan, mutta sellainen se oli ja se on tietysti ihan näppärä tänne laittaa sitten jemmaan. Tässä oli myös ohjekirja, jonka Tuuli on vissiin tässä välissä jo vienyt, kun kävin äsken sisällä. Täällä se oli. Video on tosiaan tehty kaupallisessa yhteistyössä Banggoodin kanssa, kuten saatatte arvata, ja sieltähän näitä saa ja pistetään taas linkkiä tuonne kuvaukseen sitten, jos tämmöiseen on kiinnostusta, mikäli tämä hyvältä vaikuttaa. En ole itsekään tätä yhtään aiemmin testannut, että on aivan ensimmäistä kertaa asialla, niin katsotaan miten meidän käy. Täällä markkinoidaan siis niin kuin car wash washer, eli autonpesuun. Kun mullekin tätä ehdotettiin tietysti, koska on pääasiassa tämmöinen niin kuin autotubettaja ehkä, niin olin sitä mieltä, että ei tämä välttämättä autonpesuun ole ehkä kovin näppärä, mutta tämmöiseen maastopyöräpesuun tämä voisi olla oikeinkin toimiva, niin sitä voidaan kyllä testata. Ohjeessa nyt käytännössä sanotaan vaan, miten pistetään kasaan nuo jutut siinä, että pikkusen letkuja kiinni ja näin, ja siinäpä se, ja akku piti ladata. Se on nyt tuossa ladattuna. Sen verran täytyy kyllä sanoa, että täällä lukee, että 20 000 milliamperituntia olisi tuo akun koko, niin täällähän lukee, että 4 amperituntia, eli sieltä nyt se 16 000 milliamperituntia puuttuu, että en tiedä mihinkä se on sitten matkan varrella kadonnut. Onko tätä ajateltu sitten jollakin toisella akulla tehtäväksi vai miten, mutta joka tapauksessa niin käymään uskon, että tällä 4 amperitunnin akulla ihan hyvin varmaan saa maastopyörän tai pari pestyä, niin no kohtapa tuo selviää. Oho. Kasteli housut siinä. Täällä on näitä erilaisia suihkuvaihtoehtoja sitten erilaisia, että kuinka
tiiviin viuhkan haluaa tai sitten ihan tuollaisen pistemäisen tai tommosen sitten sadetin tyyppisen, niin sieltä vaan valkkaamaan tosiaan. Mä veikkaan, että toi 25 on ihan hyvä, koska sillä kuitenkin niin kun on viuhkalla vähän leveyttä, mutta sitten siinä on vielä vähän voimaakin siinä viuhkassa. Toi 40 tietysti olisi laillansa kivempi, mutta siinä alkaa sitten ehkä se paine jo vähän kärsimään. Akku oli tosiaan tämmönen. Mä en nyt suoralta käsin osaa sanoa, että onko tämä kiinnitysmekanismi sama kuin jossain sähkötyökaluissa, mutta mulla on semmoinen aavistus, että tämä saattaisi olla semmoinen, että tähän voisi sopia suoraan jonkun valmistajan akut, mutta sitä en ainakaan tuolla nähnyt mainittavan, että onko näin. Joku kätevä tietysti tekisi tähän adapterinkin, mutta toki huomioon arvosta, että tämä on 21 voltin järjestelmä ilmeisesti, eli ainakin noin mun ryopit taitaa olla 18, niin se ei sitten siinä mielessä niin kuin ihan suoraan toimi. Tai voi olla, että toimisi, mutta vähän sitten aavistuksen jää voimassa sitten uupumaan. En tiedä, olisiko käytännön merkitystä. Eiköhän laiteta tänne pesuainetta tänne tötsään ja katsotaan nyt tosta. Tää on normaalisti mulla tuolla hyllyssä autotallissa, niin täältä on helppo valutella tätä, mutta eikö se tässäkin onnistu. En mä nyt tiedä, onko tää niinku tämmönen auton esipesuaine niinku maastopyörälle välttämättä parasta tavaraa. En tiedä. En oo sillä lailla pyöräänpesuun vihkiytynyt, mutta sitä me nyt kokeillaan ja ainakin mä nyt näytän kastelevan itteni tässä aika tehokkaasti. Ja tuo taivaskin näyttää siltä, että täällä voi kohta muutenkin kastua. Ei pitänyt kyllä mun mielestä sataa, mutta katsotaan nyt sitten kuinka käy. Tulee kiire sitten kameran kanssa. Sieltähän näyttäisi tulevan jotakin. Eiköhän me käännetä katseet tuonne päin, niin testataan. Tää on varmaan 5 metriä. Tuolta siellä spekseissä saattaa lukeekin. Vielä kun se pysyisi tuolla ämpärissä. Saisi ehkä olla joku paino tuossa päässä vielä, että se paremmin pysyy, mutta kokeillaan ruiskia pesuainetta. Joo, kyllä sieltä pesuainetta tulee ja ihan hyvällä tahdilla tulee. Kyllä toihan oli toi purkki mulla niinku melkein puolet jo sieltä tullut varmaan. Mutta ei tää niinku semmoista vaahtoa oikein niinku saa aikaiseksi. En odottanutkaan. Ehkä ihan siitä se vaatii sitten vähän lisää niitä verkkosydämejä ja muita tuonne, mutta hyvin tällä pesuaineen näyttäisi levittävän kyllä. Ei mene montaa sekuntia, kun on pesuaineet pinnassa ja se voi sitten olla jotenkin muutakin pesuainetta ja voihan sitä laimentaa, jos haluaa. Se tuntuu, että tää on vähän liian rajua näin tehdä, mutta onnistuu. Nyt muuten tulee piskoja, mutta tää pitää ehkä pieni tauko. No niin, sadetaukos ainakin hetkeksi, niin kokeillaan sitten vähän huudella tällä. No, ei aivan hullumpaa. Ehkä jopa vähän parempi kuin mitä mä odotin, että kyllä tämmönen niin kuin perus irtolika irtoaa aika hyvin, ainakin tuon pesuaineen jäljiltä, että ei tää nyt sinänsä niin kuin näytä siltä, että tää enää suuremmin harjaa tarttisi, niin kuin jos ei nyt oikein halua tätä ruveta saamaan todella nätiksi, niin ihan jees. Kyllä tuo on mun mielestä aivan pätevä värkki. Vettä jäi tuon verran vielä jäljelle ämpäriin, eli yhden pyörän pesee tällä tavalla ihan jees ämpärillisellä. Mikään kauhean suuri toi vedenkulutus ei ole. Ja tosiaan kun täältä katsotaan, niin aivan mun mielestä tässä renkaassakin, kun oli sitä semmoista jonkinmoista kuraa kuitenkin kyljessä, niin aika hyvin se mun mielestä sieltä katosi. Kovin likeltä paineilla ei tietysti kannata mihinkään laakereihin ja semmosia päästelläkään vettä, mutta järjen kanssa niin mun mielestä aivan hyvä. Kyllä mä tätä tuun käyttämään jatkossakin. Tää oli aivan toimiva ja tosiaan, jos haluat tällaisen, niin Banggoodilta saa ja linkkiä kuvauksessa ja joku sen sentin siitä mäkin sitten saa, jos sieltä tilailet, niin tietysti se aina mukavaa näin on, jos tämmöistä tarvit. Mutta tää oli tämmönen vähän erilainen video tällä kertaa.
En tiedä, ketä kaikkia kiinnosti, mutta olipa kiva kokeilla vähän, että minkälaista olisi maastopyöräkuvailu, niin tää oli nyt vähän tämmönen testi sitten siihen. Mutta palaillaanpa taas. Moro!